Huomenta vaan. Tänä aamuna tehdään nuotiokahvit ja mä näytän teille sitten, että miten tehdä kunnon nuotiokahvit. Ei tuu purun purua. Siinä ei kauaa nokka tuhise, kun alkaa kiehumaan. No nyt se kiehuu, kun piipusta savut kohoaa. Niin. Varovasti. Nuotio kahvia. Laitetaan suoraan paketista. Ei lasketa mitään. Siellä on ne sopiva määrä. Toi on varmaan aika lähellä totuutta. Noin. Sitten me laitetaan, ei tää enää niin kuuma varmaan tämä. On se kyllä. Noin. Sitten sekoitellaan tälleen varovasti. Oho, nyt meni kengälle. Varovasti. Varovasti. No niin. Sitten alkaa olla jo hyvä. Oho, nyt meni huti. Varovasti. No niin, sit seuraava vaihe, eli nuotiokahvin säikäytys. Noin, näin kun tekee, niin ei tuu poron poroa. Mä oon ennenkin tehnyt kerran vuodessa. Lehmätissistä tulee nykyään tämmöstä kauramaitoa. Täällä on tämmönen utare, tää täytyy avata tästä näin. Noin. Sit maistetaan. Huhhuh. Ei oo kuule purun purua täällä. Se salaisuus, miksei tuu purun purua, niin se on aika yksinkertainen. Se on tää siivilä. Tän läpi kun kaataa, niin ei tuu erämiellekään purua. Kun niillä näkyy olevan pieniä poikasia siellä. Kaksi pientä poikasta tepsuttelee siellä. Suorittavat nyt tämmösiä lähestymislentoja. Ui! Tää päivä ollaan täällä saaressa vaan. Mä luulen, että mä en lähde tonne kylille tänään ollenkaan. Huomenna sitten lähetään ja kihaukseen ja siellä on semmonen, oliko se nyt Varpasalon pihasoitto? Siellä on kaukoröyhkä. Sitä mennään kuvaamaan. Tänään mä ajattelin vielä laittaa noin loputkin virvelit kondikseen. Ja sitten pitäisi se vene pumpata myös. Ja kalastuskajakki kondikseen. Ja sillä lähtee vaikka iltasella iltakalaan. Jos sais vaikka ilta palaa siellä. Kun tää vauhti ei ole tän kummosempi, niin kyllä se taitaa onnistua ilman sitä keliäkin.
Nyt on huippuvauhti. Niin. Katsotaanko, onko kettää katiskassa. Lokki tekee syöksyjä. Niin, katsotaan se, mitkä tuo tuskin on. Pistetään vähän syvemmällä. Ei mitään. Ei oo mitään täällä. Tyhjä katiska. Mennään toiseen paikkaan. No lokit ei tykkää musta yhtään. Oho, no se tipahti sinne valmiiksi. Olkoon siinä. Sitten. Olkoonhan siinä sitten. Joo, tää oli tämmönen koeajelu vähän, mutta hyvin tällä pystyy ajaa ilman sitä köliäkin. Ei muuta kuin hanaa vaan. Kohta lokit kimpus taas. Todi, katsotaan sitten miltä siellä näyttää, hyvältä näyttää. Katsotaan vielä, että katsotaan, että pehmeitä on, ettei tule liian pehmeeksi, niin niin, sitten tästä sitten lihaspyöryköitä sinne 16 kappaletta, niin eiköhän sillä pärjää jo. Pärjää iltaa asti ihan hyvin. Siitä otetaan vähän sitten vielä kastiketta. Olkaa hyvä, siunaa Jeesus ruokamme. Oh,